Tää tullaan läpi. Uhuhuhui, nice! Kuule kille. Uhuhui! Oho. Mitä? Mä oon täällä niinku tiskillä ottamassa vastaan asiakkaat. Joo, oot tiskiukka niin. Mitä sais olla? Mitä sais olla? Täällä on vaikka mitä? Candy? Candy? Niinku karkimakusta jotain. Alkoholia. Mitäs muuta täällä on? Viiniä. Joo. Nyt tulee Mikko sieltä. Aseman. Tulee. Haha, käytin sen sen, mulla on se sekin pietkä. Nice. Ooh, siinä. Selän takaa. Perkele. Mistä helvetistä? Mitä ihmettä? Nice. Yks vaan. Ei harmi. Ei ammu kun mä host... Voi vii. Joo. Ai saakeli. Kato, mä vaan näin siinä kato jonkun. Posta kesti tietenkin. Se on heti siinä junaan päädyssä. Pikkusen. One op 4 remaining. Located the diffuser, destroy it. Reload. Failed to disable the diffuser. Nice. Ei voi trappiin kolikaksi. Kyllä hyvä. Väijätyksellä. Se on se alakkaraja. Voi olla joo. Eikä tiedä mitä. Huhhuh. Sieltä löytyy. Ei muka kärryä. Ei muka kärryä. Saatan. 5-0. Jep. Siinä on kyllä... Ai että, siinä on kyllä hossu. Kokeile. Nyt kuulee hossu. Mitä? Mitä? Mites? Mitä? Mitäs tässä tapahtuu? Miten sä kuolit sen? Mitä vittu? Se meni toisen ikkunan läpi. Se meni seinän läpi. Varo aukko, varo aukko. Se niinku näkyy... Mä voi itteni mitä? Hyvin meni. Wow. Nytkö rupeaa tapahtuu? Nyt rupeaa tapahtuu. Se aukko ottaa ton pois. Nyt. Happening. Nyt tulee seinä. Ai. Sattuu. Perkele! Kylläpä hän aloittaa munkille. Ilkä mistä kattoo aina niin huppu. Mistä ne tulee läpi pörskä? Hei. Tää on tei, yksi.
Nyt on hyvät valot. Joo. Hitto. Vittu kestää kauan. Nää valot kestää. Joo, oikein. Uuu, jos sieltä lähti mun pää irti. Ei ihan... You are dead. I try so hard. Nyt! Mene! Mene! Yes!